Hei, mä oon Kari Paananen ja mä oon Inhunt Groupin Senior Headhunter. Inhuntin videoblogi-sarjassa seuraava jakso tulee käsittelemään työntekijäkokemusta ja sen vaikutusta rekrytointeihin. Jos nämä asiat kiinnostaa, niin seuraa meidän videoblogia. Näitä jaksoja rupeaa tulemaan kerran viikossa. Tässä ekassa jaksossa käsitellään työntekijäkokemuksen vaikutusta huipputyöntekijöiden houkutteluun. No niin, mietitään hetken aikaa, mitä tämmöinen huipputyöntekijä tekee, kun minä headhunterina esimerkiksi lähestyn häntä. Kerron, että nyt olisi mielenkiintoinen paikka kyseessä. Ensimmäiseksi hän alkaa tehdä due diligencea tästä kyseisestä työnantajasta. Hän menee sinne verkkosivuille katsomaan, että mitä siellä sanotaan työnantajasta. Voi olla nuorekas, eteenpäin katsova, kasvava, dynaaminen toimija. Ja se on kaikki ok. Että jos tämmöinen asia kiinnostaa tätä huipputyöntekijää, hän menee eteenpäin. Mutta se varsinainen due diligence alkaa siinä, että hän lähestyy omaa verkostoaan. Hän miettii, että olisikohan mulla jotain semmoista kaveria, joka on ollut työnantajalla töissä. Kenties tällä hetkellä tai aiemmin. Sitten hän soittaa tälle kaverille. Ja hän kertoo oman työntekijäkokemuksensa siitä firmasta. Ongelmia tietysti rupeaa tulemaan siinä vaiheessa, kun verkkosivulla sanotut dynaamiset ja nuorekkaat ja eteenpäin katsovat energiset asiat ei löydykään tämän kaverin työntekijäkokemuksesta. Silloin huipputyöntekijä alkaa miettiä, että onkohan tämä sittenkään oikea paikka mulle. Mutta jos kaikki on kunnossa, hän jatkaa selvittelyä lisää. Hän saattaa mennä verkkosivuille. Esimerkiksi Jenkeissä on semmoinen saitti kuin glassdoor.com, johon olemassa olevat nykyiset työntekijät, vanhat työntekijät, kenties kaverit, jotka on osallistunut rekrytointiprosessiin, jättää omia kokemuksiaan siitä firmasta. Siellä kerrotaan palkasta, yrityskulttuurista, johdon osaamisesta ja jopa haastattelukysymyksistä, mitä kyseisen yrityksen rekrytointiprosessissa tapahtuu. Jos nämä kokemukset ei ole linjassa sen kanssa, mitä te kerrotte, niin silloin teillä on pieni ongelma käsissänne. Eli se, mitä mä ehdotan, että sun kannattaa tehdä asian tiimoilta, niin ensinnäkin tarkastele tuo verkkosivuja, miltä ne näyttää työnhakijan silmin rekrytointipuolella. Minkälaisia asioita sieltä nousee esille. Yksi keino on tehdä esimerkiksi Word Cloud-harjoite sieltä, johon laitat kaikki sen tekstin, mitä siellä teidän rekrytointisivuilla on, ja sieltä nousee tiettyjä sanoja esille. Ne on asioita, jotka myöskin uudet työntekijät näkevät, kun he tulevat teidän verkkosivuille. Toinen juttu on se, että keskustele sun nykyisten työntekijöiden kanssa, kenties entistenkin työntekijöiden kanssa. Mitkä on ne sanat ja termit, mitä heillä nousee esille, kun he pohtivat työntekijäkokemustaan. Ja totta kai kato verkossa, mitä sinun firmastasi puhutaan. Glassdoor.com on hyvä paikka mennä katsomaan. Siellä on aika monta suomalaistakin yritystä jo kirjoilla. Eli jos siellä on iso gappi sen välillä, mitä te sanotte sivuillanne ja mitä on konkreettinen työntekijäkokemus, niin siinä on pieni ongelma. Silloin kannattaa ruveta siihen hommaan. Ensi viikolla jatketaan samasta aiheesta työntekijäkokemuksesta ja rekrytoinnista ja puhutaan työn mielekkyydestä, tehtävän mielekkyydestä eli job designista.